Yrityksillä tulee Suomessa yli 4 miljardia menoja sairauspoissaoloista ja siitä puuttuu varhaiseläkkeet. Mitä jos mulla olisi ratkaisu, millä pystyttäisiin vaikuttaa etukäteen jo tähän summaan? Mun nimi on Anni Vuohijoki. Mä oon rakennustekniikan DI, tehnyt uraa Raksalla, mutta sen lisäksi mä oon lääkäri, joka työskentelee työhyvinvoinnin parissa ja entinen ammattiurheilija. Ihmisten hyvinvointi on sellainen asia, että se kattaa sekä sen työajan että sen meidän vapaa-ajan. Kun vastaanotolla hakeutuu ihmisiä, niin suurimmat osat niistä pitkistä sairaslovista oltaisiin pystytty ennaltaehkäisemään jo aikaisemmalla interventiolla. Eli me hakeudutaan avun piiriin jo siinä tilanteessa, kun tilanne on kriittinen. Tähän me ollaan kehitetty Tykytin, eli työhyvinvoinnin työkalu, joka auttaa ihmisiä siinä, että missä se meidän jaksamisen raja menee, mitkä niistä asioista sellaisia, mitä kannattaa hoitaa terveydenhoidon piirissä ja mihin me pystytään vaikuttamaan itse. Mun lisäksi Tykyttimen parissa toimii Antti Merilehto, joka on Suomen tekoälypioneeri ja kouluttaa ihmisiä siitä, että miten tekoälyä voidaan käyttää, sekä Timo Kettunen, joka on liikuntatieteiden maisteri, mutta lisäksi äärettömän taitava koodauksessa ja koko tämän meidän hankkeen taustalla. Me vietetään töissä iso osa meidän elämästä ja sen takia se, miten me palaudutaan ja mitä siellä vapaa-ajalla tehdään, niin vaikuttaa siihen työhön ja toisinpäin. Työnantajan tehtävänä on rakentaa se työn kuva niin motivoivaksi, että me ihmiset pystytään palautumaan siitä meidän viikosta ilman, että tulee niitä sairauspoissaolojen tarvetta. Tekoäly kehittyy jatkuvasti ja tekoäly me voidaan käyttää hyväksi siinä, kun me halutaan reaaliaikaista tietoa siitä, että miten meidän työntekijät voi ja miten se työpaikka voi. Mutta kaikki data, mitä siellä tekoälyssä on, niin ei ole aina validia ja sen takia meidän tekoälyssä ollaan panostettu siihen, että se tieto on tutkittua tietoa terveyden edistäjänä. Tykyttimen pilottihanke on nyt käynnistynyt. Meillä on vielä muutamia paikkoja vapaana. Jos sä haluat olla osana suomalaista innovaatiota, olla kehittämässä poikkeuksellista tekoälyjärjestelmää, käy tutustua meidän verkkosivuihin ja hae mukaan meidän pilottiin.